Moi kaikki! Moi! Me pidettiin just luento Eetun kanssa tässä Tahkosemmassa videoblokkaamisesta, mitä me nyt tehdään joka päivä. Joo, se on hurjaa kyllä, kun miettii, mistä on itse lähtenyt silloin 3 vuotta sitten jo niin kuin yksinään elottomalle muoviesineelle, kuten kameralle, niin esiintyminen tuntui jo tosi haastavalta. Niin nyt sitä seisoo täällä ihmisjoukon edessä höpöttelemässä siitä, mitä on nyt tehnyt sen 3 vuotta. Joo, ja itse kun ei ole mikään esiintyjä luonteeltaan, niin tässä on kyllä oikeasti oppinut sen, että kun oikeasti kuvaa itseään päivittäin, niin kyllä sitä oikeastaan esiintymiskokemus tulee myös joka luennon jälkeen lisää. Joo, siis kyllä se parhaiten tietysti just, että mä muistan ne ekat, missä mä olin, niin ne oli semmoista, ei oikein osannut ehkä hengittääkään oikein silleen, että takelteli ja ei osannut ehkä juoda välillä ja tällaisia pieniä juttuja, mutta nyt sitä on niinku kehittynyt ja nyt mä ensimmäistä kertaa itse asiassa on Sonian kanssa pitää tällaista pidempää settiä, niin tää oli tosi kivaa, että molemmat meillä on tässä yhteinen harrastus ja yhteiset jutut. Yhteiset jutut, mutta silti eroa toisistaan. Joo, meillä on kuitenkin vähän eri tarina ja meillä on erilainen yleisö ja toiset pienet asiat, niin se on kiva, kun pystytään täydentämään toisiamme tossa. Joo, tullaan niin hyvin toimeen. Joo, mä tosiaan suosittelen tekemään omaa juttua ja löytämään sen tai etsimään sitä, mikä on itselle tosi tärkeä juttu, koska sitten voi lähteä kehittämään itseään semmoisessa asiassa, mikä on kivaa ja mikä sen parempaa elämässä, kun tehdään jotain, mikä on kivaa. Joo, ainakin mun tapauksessa niin joskus se voi olla jotain sellaista, mitä sä et olisi koskaan uskonut tekevässä. Et sehän siinä on, että jos tuntuu, että sä et jaksa tavoitella jotain sellaista, mitä sä oot jo pitkään ehkä halunnut, niin sit avaa silmässä, ehkä se löytyy nurkan takaa jonkun ihan toisenlaisen jutun parissa. Se on niinku mun kohdalla näin, että en mä olisi koskaan uskonut esiintyväni kameralle tällä tavalla ja sit saanut kerättyä jossain matkan varrella sellaista itsevarmuutta, että mä pystyn tosiaan tulemaan tällaisiin tilaisuuksiin puhumaan yli 50 ihmisille. Kannattaa vaan tehdä. Olkaa positiivisia ja avoimia uusille haasteille.